niin. Kyllä se aukaisee itse. Se tuo vähän auttaa sinua. Mitä sieltä löytyy? Sieltä löytyy kirahvi. Kirahvi löytyy. Ihana kirahvi. Ihana kirahvi löytyy. Se kuule osaa se vetästä sieltä pois. Ihana kirahvi. Voi että. Sitä onkin kiva syödä. Oi että paini. Oi. Kyllä on ihana kirahvi. Oi kun painitaan. Oi voi. Kyllä nyt vetään kummo, kyllä. Oi voi kun kiva. Are tuuta sitä oikein lujasti. Oi. Hieno.